Kiira Korpi nappasi menneellä kaudella uransa toisen EM-pronssin, mutta toisaalta arvokisasuorituksia varjostivat kaatumiset. Psyykkisten harjoitusten avulla pyritään pääsemään eroon virheistä. Päivittäin teen töitä sen mielenkin kanssa ja mielikuvaharjoituksia ja rentousharjoituksia ja kaikkea tällaista, mikä sitten auttaa siihen suoritukseen. Että kyllä mä näen, että se on tosi tärkeässä osassa. Korpi lähtee kisakauteen uuden vapaa-ohjelman kanssa. Pari viikkoa sitten tulin Torontosta ja siellä entisen jäätanssimestari Shailin Bournen kanssa tehtiin kovasti puolitoista viikkoa töitä sen vapaa-ohjelman kanssa. Ja lopputulos on kyllä tosi kiva, että olen hirveän tyytyväinen ja nyt innolla vaan odotan, että pääsen oikein tosissaan sitä treenaan. Milloin aloitat kilpailukauden? Näillä näkymin lokakuun alussa. Japanissa ja sitten Finlandia Trofia GP-kisat, että kyllä mäkin ihan innolla odotan jo kisoja ja tuntuu, että nyt on molemmat ohjelmat on sellaiset niin kuin, tosi mun näköiset ja mun tyyliset ja niitä on ihana tehdä.